No niin, tuossa justiin keittelin kahvia ja oli kyllä niin hyvä taas fanipuhelu, että kiitos fanipuhelusta ja tämmöstä. Ja mä otan tosta sakset, jos näillä rimpulasaksilla nyt pärjäisi tässä. Ja kahvia täytyy varoa, että ettei kahvi sitten mene kylmäksi tossa. Ja tällaista, niin tuli kyllä muikeet kahvit taas tossa keitettyä ja tämmöstä. Katsotaas miten tässä meikäläisellä käy, kun tästä lähdetään vähän avaamaan tätä pakettia, että katsotaas mitä paketti. Otetaas tosta vähän sumppia naamariin. Ai että kyllä toi presidentti on hyvää kahvia, tuli taas niin muikeet kahvit. Kyllä. Kyllä se lähtee sieltä. Hiu. Ensimmäinen osa. Tulee se nyt plus sieltä. Yttosa on siellä jossain jumissa. Missä se siellä kadittaa? Perkule. Missä se kadittaa siellä? Otetaan sitten pienempi osa sieltä sitten tulemaan. Noin, sieltä tuli pikkuosa. Siitä. Noin. Miksi tää on niin perkeleen hankalaa yhdellä kädellä? Seuraava osa tuli sieltä. Varovasti pitää käsitellä osia, ettei niistä toi pinta vaurioitu. Sen takia pitäisi laittaa tähän suojaan. No perkele se! No, voi jumalauta, se nyt liikkuu siitä. Tää on yhdellä kädellä niin saatanan hankala. Ei tätä kännykkää saa mihinkään, niistä menee pinta kohta. Pinta narmuttuu kohta, niin on pakko laittaa äkkiä ne tällaisiin suojapusseihin kohta. Mä laitan ne sitten tämän videon jälkeen suojapusseihin sitten takaisin. Ei tää tuu, tää ei yhdellä kädellä, ei tää tuu täältä. Kanittaa niin saatavasti, en mä pysty nostaa, mulla ei oo voimaa yhdellä kädellä nostaa. Ei pysty nostaa. Ei, nää ei tuu täältä. Perkele, nää ei, ei nää tuu täältä. Tulihan se sieltä. Noin, tulihan se sieltä. Tule, tuli se sieltä. No perkele, kun nää kolisee ja nää pysy tässä. Pysykää nyt siinä. Noin. Noin. Voi ne tuu sieltä, perkele. Noin. Vittu kun tulee varpaille, saatana. No. Tätä nyt jotenkin pystyttiin... Tässä muuta täältä tulee. Noin. Joo. Kyllä. Kyllä tää on trampoliini. Onks tää nyt se mikä tässä sanottiin, että onks tää se nuorten tämmönen junior trampoliini. Kestääkö se meikäläisen painoa vai meneekö verkko ihan paskaksi, kun mä meen tähän trampoliiniin? Kiitos trampoliinin lahjoituksesta jollekin. Mikä tämän painoraja sitten on? Eight plus 3 years. Mitä hittoa? Nuorten trampoliini, eikä tarkoittaa se sitä, että mun ikä pitää olla 8 plus years. Morjes. Kiitoksia jollekin trampoliinin lahjoituksesta, että olisi nyt voinut aikuisten vehjet tulla, eikä mikään lapsi tässä enää olla. Kattokaa nyt, junior trampoline from children age 3 plus years. Eli ei tässä nyt olla enää mitään 8 3 plus
Tässä ollaan jo yli 30, tossa pitäisi olla yli 33 plus. Näin. Sitten warning. Kiitoksia trampoliinista, tällainen tuli. Siinä se lukee. Junior trampoline. Modern on siinä ja sitten from children age 3 plus years, eli 3 plus ikä. From children, eli lasten trampoliini ikä 3 plus tää olisi tää trampoliini. Kiitos lasten trampoliinista ja tällaista. Tämmönen tapaus tällä kertaa, että kyllä sieltä se, niin mä oikein luin siinä, että se luki se junior trampoline, eli tää on lasten trampoliini. Ikä 3 plus. Kiitoksia, oikein kovasti kiitoksia. Katsotaan nyt, voidaanko tästä testiä tehdä, että meneekö tää heti paskaksi, kun tähän menee hyppää tuohon trampoliinin päälle, niin menee tää paskaksi tai menee nää narut ei kestä. Katsotaan, jossain vaiheessa, jos sen saisi koottua. Ei tässä sen kummempaa. Kiitoksia lahjoituksesta ja meikäläinen juo kahvia ja lähtee tästä viettelevää iltaa tässä. Tämmönen tällä kertaa, ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin tää tätähän.